Tuleeko hiki? Ihan lämmintä pukkaa. Niin. No mitä sä oot tykännyt? No mikäs tässä? Aika mukava. Oikeastaan yllättävää on se, että mikään ei yllättänyt. Että oli yllättävän niin samankaltaista kuin mitä olet. Niin, joo. Se on hyvä, jos niin odotukset täyttyy. Joo, kyllä. Mikäs siinä? Mitä? Hienoihin maisemiin olette kyllä reitit löytänyt. Joo. Että ihan paikallinen harrastaja sitten olla. Ja? Että ihan paikkakuntalainen harrastaja olla sitten. No paikkakuntalainen kyllä, mutta en tämä ihan harrastaja, mutta en tämän lajin vielä ainakaan toistaiseksi ole. Tuo oli hyvä tuo toistaiseksi. Niin, tässä meillä on haastateltavana Tohmajärven kunnanjohtaja pienellä saunalenkillä tässä sunnuntaipäivän ratoksi. Niin mitäpä luulet niin kuin kuntolajina, olisiko potentiaali esimerkiksi teikäläiselle? Ainakin sillä perusteella, että hiki tulee, niin luultavasti sillä on jotain kuntoilun kanssa tekemistä. Joo. Kyllä. No mites meillä on ensi viikon loppuna teillä kisat, niin olisiko kilpailijoille minkälaisia terveisiä? No, musta tuntuu, että kisaorganisaatio on kyllä lähettänyt jo etukäteen kaikki mahdolliset hyvät terveiset. Mä oon kyllä, täytyy sanoa, että kunnanjohtajakin näkökulmasta aivan käsittämättömän upeita työtä olette tehneet tässä talkoilussa ja myös ennakkomarkkinoinnissa. Että Facebook-sivut ja nettisivut ja muut, niin hypetystä on kyllä riittänyt keväästä asti. Aivan loistavaa, ja mikäpä siinä on kehuessa, kun maisemat on reitit tällaiset. Joo, tänne on helppo tehdä, kun meillä on nämä Suomen kauneimmat maisemat. Kyllä joo, ja siis mikä on musta myöskin niin kuin ällistyttävää on se, että paikalliset maanomistajat on saatu näin hyvin mukaan tähän. Että se kyllä vaatii myöskin aika hyviä sosiaalisia taitoja, ei pelkät ajotaidot riitä ja innostus tähän lajiin, vaan kyllä pitää olla hyvä pelisilmä ja neuvottelutaito. Sieltä tullaan vielä lisää pyörä. Siinä ensimmäisenä se meni se meidän sosiaalinen taito ja pelisilmä ja puhekyky, eli Pippuri Harri, meidän reittimestari, niin suurimmaksi osaksi Harri ansiotahan se on, että näissä maisemissa ajellaan, kun mies kävelee 10 kilometriä syksyssä ja ehtii näitä reittejä ja näin, että... Kyllä se on muutakin porukkaa tarvittu sitten talkootyötä tekemään, että ei ihan ilmaiseksi varmasti synny ja ihan töitä tekemään. Kyllä hieno reitti, no minähän en ole sitä kokonaan vielä nähnyt, mutta voin kyllä kuvitella, että jos on reilu 70 kilometriä vedetään 203 kierrosta, niin päivän jälkeen tietää kyllä tehneensä jotain. Kyllä miekin uskon, että saapi ajella ihan niinku kyllikseen niin sanotusti. Joo. Ei varmaan jää kellekään semmonen olo, että olisi voinut vielä vetästä kierroksen. Tai jos semmonen olo jääpi, niin koitetaan vaikka järjestää semmonen mahdollisuus vaikka seuraavalle päivälle. Eikö se voittaja pidä se kunniakierros käydä vetämään? Niin. Kyllä. Mutta tämmöistä täällä Tohmajärvellä tällä kertoo. Ja viikon päästä nähdään kilpailijat kaikki tosi toimissa siellä. Että... No, tai siihen on ennen vajaa viikko. No niin, ja kunnankin puolesta tervetuloa vaan paikkakunnan. Joo, kiitoksia. Mites kunnanjohtajalle maistuisiko kuppi kahvit? Ajon lomassa. Saattaisi maistua. Hyvä, sitten siirrymme tänne kahvittelemaan pikkuhetkeksi, ja jatketaan sitten näitä harjoituksia sen jälkeen. Sen verran ajetta, että huomenna tuntuu vähän jaloissa ja käsissä, että jotain tehnyt. Tästä loppuun.